pojan pikkuprojekti. Onko tämä Skymiini vai Kiivei vai mikä? Kiinan kopiomanki. No, oliko tämä 2020 vuosimallia? On tässä tietenkin vähän laitettavaa. Tähän on joku vaihtanut 72 kuutioisen moottorin tai sylinterin ja tehoputki on laitettu ja nippin. Oliko tuo 19 millinen kaasutin? No sehän ei ihan kunnolla käy. Sitä pitäisi vähän rassailla ja no normaaleja lokasuojia, valoja ja mitä kaikkea. Tässä nyt on. Mä oon ollut EFI ja ruiskukone alun perin ja sitten on digitaalinen mittari. Niin oliko se sillä, että se ei nyt näytä nopeutta, niin siihen on tulossa nyt manuaalinen mittari. Otellaan nyt vähän lämpimämpiä kelejä ja rassataan sitä sitten. Otetaan pikkuset hurjasteluvideot sitten, kun sen aika on. Vähän lumet sullaa tän.